Seitsemän kymmentä vuotias liike nyt, puolueen puheenjohtaja ja kansan edustaja, joka omisti aiemmin oman jääkiekkojoukkueen ja Hartwall Arena jäähallin. Hän on tubettaja ja tiktokkaaja, joka nuorempana purjehti yksin maailman ympäri, mutta kuitenkin tässä käynyt niin, että luovuta hääri Harkimo, sinusta ei koskaan tule presidenttiä. Sait vaan 0,5% kaikista Suomen äänistä. Ja olet vielä aivan ihan liian vanha presidentiksi.